Me irtisanottiin vuokra-asunto, ostettiin paku, myytiin tavaroita ja nyt me remontoidaan pakettiautosta meille koti. Seuraavaksi päästään vihdoin lattian pariin. Ensimmäisenä vaiheena oli mitata pituussuunnassa nuo tukipuut. Ja sitten muutama pala tulee poikittaissuunnassa tänne. Näillä tukipuilla saadaan luotua kehikot eristeelle ja kiinnityspintaa sit tuleville rakenteille. Nyt kun saatiin nämä kaikki tukipuut aseteltua kohilleen, niin kiinnitetään ne ensiksi toisiinsa pitkin ruuveilla. Jonka jälkeen sit suoraan pakun lattiaan kiinni noin metrin välein. Meillä oli vähän liian lyhkäiset nuo ruuvit, niin ne piti porata vähän alkuun tonne syvemmälle niitä ruuveja. Niin sitten me käveltiin vähän niiden päälle ja katsottiin, että lonksuuko se jossain kohin, niin yhdestä kohdasta se vähän lonksui, niin siinä laitettiin kiila ja sitten se ei enää kuulunut. Lattian ulkosivuun saadaan vielä lyhkäisemmät tukipuut lisätuiksi. Pakun takaosa on vähän monimuotoisempi, niin nyt aiotaan seuraavaksi askareilla sinne sen muotoiset tukipuut, niin saadaan sekin sitten myötäilemään pakun muotoja. Ja sitten käydään leikkailemaan kaikkiin väleihin sopivan kokoisia polyuretaanilevyn palasia. Me käytetään 50 millistä levyä, joka on just saman korkuinen kuin noi meidän tukipuut. Tuossa sivuovessa oleva toi porras, niin sitä vähän pienennettiin, että siitä jatkettiin vähän meidän lattia. Aluksi mietittiin, että tehdäänkö me siihen joku säilytystila, mutta sitten päädyttiin siihen, että siihen pistetään 100 millinen ja 50 millinen uretaanilevy ja sitten ne liimataan yhteen. Ja sitten se nousee tämän meidän lattian tasolle. Ja sitten sen viereen jää toi meidän porras, mistä voi astua.
Nyt kun kaikki uretaanilevypalaset on kohillaan, niin nyt me aletaan riveittäin ottaa niitä irti ja kiinnittämään uretaanivaahon avulla. Leikkaantiin just ylimääräiset kuivuneet uretaanivahdot pois ja nyt vielä teippailla alumiiniteipillä saavut piiloon kautta umpeen. Positiivisesti tämä oli paljon nopeampi kuin toi katon kiinnitys. Tämä tuli alle päivässä valmiiksi, että oli paljon helpompi. Ja nyt me vielä mitataan valmiiksi tähän lattialle tulevat vaneripalaset, kun tähän eristeen päälle tulee nyt vielä vanerikerros ennen meidän lopullista lattiamateriaalia. Niin ihan ekaksi me menen piirtää sen vanhan lattiavanerin avulla sopivan kokoiset palaset ja sitten Simo pääsee leikkaamaan niitä. Ja ne tuli kerralla oikein kokoiseksi ja nyt tässä on sitten ensimmäinen lattiakerros valmiina, mutta me ei kiinnitetä näitä vielä nyt paikoilleen ennen kuin saadaan noi seinät eristettyä, jotta sitten saadaan teipattua sieltäkin kunnolla noi.
Et innolla päästään nyt seuraavaksi eristämään viimeinen pala, eli seinät, että innolla odotan. Seuraavassa jaksossa seinien eristys. Muista tilata kanava, jotta pysyt mukana seikkailuissa.